Morjens. Huomenna on urheilugaala. Millä fiiliksillä lähdet sinne? Hyvillä. Olen ottanut tätä kauan ja tästä on kyllä hauskaa. Kunnia olla täällä. Mitä sä oot itse viime aikoina sporttaillut? Mähän harrastin lähtökää aika kauan. Mä tein tää pukko. Tuttu paikka. Ja mä oon harrastanut kaikenlaista uintia ja sählyä ja lätkää just sellaista. Mikä sulle oli vuoden sykähdyttävin urheiluhetki viime vuonna? Eikö viime vuonna ollut olympialaiset? Oli. Niin, kun Suomi voitti kultaa. Se oli siisti. Oli himas silloin. Oli hyvä meininki. Kova meininki. Sanoit, että olet pelannut itsekin lätkää. Katoitko eilen illalla, kun Teemun paita nostettiin? En kattonut, siis mä en ollut kotona, mutta mä tiedän, se tapahtui ja näin aika paljon Instagramissa noita kuvia ja videoita. Aika siistiä. Respect. Mitäs terveisiä sä haluat lähettää huomisille gaalavieraille? Mitäs tässä? Nähdään huomenna. Pitäkää hauskaa ja näin. Hyvää urheilukaa. Kiitos. Kiitti. Se on sellainen. Se oli siinä.